My Bitch ja Last of My Kind yhtyöltä, joka on parisen vuotta soitellut kimpassa ja valmistellut sitten demo, jonka tämäkin kappale löytyy viime syksynä. Hyvin väkevää ilmaisua ja nämä jälkeen siinä, kun kaikki muutkin noin 6,5 saa Radio Rock kilpailun ilmoittautunutta yhtyöt ovat kuultavissa osoitteessa radiorock.fi. Ja olisi mukavaa, jos tekin rakkaat kuulijat innostuisitte käymään kuuntelemassa näitä tyrkkyjä ja antamassa heille omat arvionne ja pisteenne, sillä Radio Rockstar-listan top 5 käydään lävitse perjantaisen Radio Rock-listan yhteydessä.